on vuoro. Mulla on alla Volkswagen Tiguan 2 litran dieselille varustettuna. Eli hyvin tämmönen perinteinen paketti. Tiguan mulla on kerran jo aikaisemminkin koeajossa, eli tässä kesän jättinumerossa oli koeajossa se etuvetoinen 1.5 kevyt hybridillä varustettuna, ja nyt sitten on tämä malliston ainut 4-vetoinen versio, eli 2-litrainen dieseli sitten ruksuttaa tuolla keulalla. Vielä 10 vuotta sitten tämähän olisi ollut varmastikin se kaikkein myydyin malli, mutta nyt sitten näiden ladattavien hybridien alhaisen kulutuksen ja sitten alhaisemman hinnan vuoksi niin voisin kuvitella, että tästä Tiguanistakin sitten se ladattava hybridi tulee olemaan se myydyin malli, etenkin kun sille povataan ihan huiman suurta, noin 120 kilometrin toimintasadetta pelkästään sähköllä. Tästä Tiguanista on tulossa sitten vielä toinenkin 4-vetoinen voimalinja myyntiin, eli 2 litran bensaturbolla varustettu malli. Mutta ne ei ole vielä maassa. Tämä kyseinen yksilö on R-Line varusteinen ja hinta on 56 000 € ja siihen on sitten laitettu lisävarusteita sitten noin 16 000 € arvosta sitten vielä päälle, eli tämän auton kokonaisinta kipuakin on sitten varsin korkealle, eli 72 000 € tämän kyseisen auton hinta. Mutta täytyy sitten muistaa, että tässä autossa on myös autoveroakin, niin lähes 16 000 €. Eli sit jos näitä hintoja lähdetään vertailemaan, niin esimerkiksi se ladattava hybridi alkaen lähtee vajaasta 46 000 €. Ja sitten siitä se ruudikkaampi versio, missä on 272 hevosvoimaa ja paras varustetaso, se on 52 000 €. Eli sekin on edullisempi kuin tämä. Mutta tosiaan se ladattava hybridi on sitten vain etuvetoinen. Tästä dieselistä on saatavilla myös tämän R-Linen lisäksi Elegance Business-versio. Ja se on muutaman tonnin sitten huokeampi kuin tämä R-Line. Tämä R-Line on ihan varsin räyhäkkään näköinen paketti päälle päin, etenkin tämmöisessä valkoisessa värissä, koska sitten noi kyljen niin sanotut seikkailumuovit on mustat, niin tässä on kiva värikontrasti tää musta ja valkoinen. R-Line tulee vakiona 19-tuumaisilla vanteilla, mutta tähän koeajoyksilöön on laitettu alle vielä näyttävämmät ja isommat 20-tuumaiset kiekot tonne alle. No ei se mitään, mikäpä siinä. Mä oon aina tykännyt kyllä isosta vanteesta, mutta nyt tämän kohdalla mä ehkä kuitenkin kääntyisin pikkusen pienempiin pyöriin, koska sileillä tiellähän tää menee oikein mukavasti, mutta sitten kun Suomen teillä on näitä saamarin kuoppeja, töyssyjä ja monttuja, niin tuo pintakovuus ilmenee todella ikävästi näillä korkeimmilla pyörillä, missä on totta kai se kumin osuuskin on paljon matalampi verrattuna sitten esimerkiksi siihen 1.5 kevyt hybridiin, mikä mulla oli aikaisemmin. Se ei läheskään ollut tuo pintakovuus iskenyt niin pahasti läpi kuin tässä. Tää on välillä paikkapaikoin noissa kuopissa ja tommoisen jopa ehkä pikkusen epämiellyttävä. Muuten melutasossa se ei nyt juurikaan erotu, eikä ajattavuudessa muutenkaan, mutta noi töyssyt ja kuopat, niin ne tuntuu kyllä varsin ikäviltä, lyö vähän ikävästi kyllä läpi. Niin niissä mä sitten kyllä miettisin vähän niin pienempää pyöräkokoa. Mutta jokainenhan tekee sen ratkaisun itse sitten, että minkälaiset fillarit tonne alle laittaa. Silloin kun mä ajoin sen kevyt hybridin, niin sen kanssa pärjäsi liikenteessä ihan hyvin. Ei sen kanssa nyt tullut koskaan sellainen tunne, että ihan tientukkona on, mutta nyt kun tällä
193 heppaa tuottavalle dieselille ja vääntöäkin tässä on 400 newtonia, niin tuli heti selväksi, että kyllähän tää on nyt sit se oikea moottori. Tai oikean tehoinen moottori tämän kokoiseen autoon, että tämän kanssa tää sitten liikkuu mukavaan lepposasti kyllä tien päällä, että ei sitten tule kyllä sen kertakaan sellaista tunnetta, että haluaisin palata takaisin siihen kevyt hybridiin. On tässä sen verran kivasti voimaa, että se ajaminen on huomattavasti paljon lepposampaa. Ja se mikä tämän dieselin kohdalla on todella hyvä on se, että vetokyky on peräti 2300 kiloa. Eli aika ison kärryn vaunun saat tuonne perään kyllä sitten laittaa. Jos nyt jotain kiinnostaa, niin tuttu 0-100 kestää 7,7 sekuntia. Että niin sekin kertoo siitä, että ihan kivan ripeästi tämmönen auto liikahtaa. Ja kun ajatellaan tämän kokoinen auto, jos tämä olisi vaikka sähköauto, niin auton painohan olisi siellä 2300-2400 kilon paikkeilla, mutta tämähän painaa vaan 1750 kiloa. Et sinänsä kokoisekseen varsin kevyt auto. Tässä on myös lisävarusteessa nyt tämä iso näyttö. Vakiona tulee se napsun pienempi, joka mun mielestä riittää oikein hyvin. Niin tässä on nyt tää lisävarusteinen 15-tuumainen näyttö, jossa tulee tuo Pro Max navigointi mukana ja HUDi. Niiden hinta on 1650 pyöreästi. Niin mä kyllä ottaisin sen ehkä sen mieluummin sen pienemmän näytön. Säästäisin siinä sen 1600 €, koska se kooltaan on aivan riittävän kokoinen näyttö. Että ei sen kanssa koskaan senkään kanssa tuu tunnetta, että on liian pieni näyttö, se ehkä istuu vähän siromminkin tuohon näyttöön, vaikka tää nyt ei ole sille häiritsevästi tuossa esillä, mutta mä en ainakaan koe tarpeelliseksi, että pitäisi näyttö olla niin älyttömän iso niin mä säästäisin kyllä siinä ja ottaisin sen 12-tuumaisen. Muistaakseni se oli 12-tuumainen se pienempi kokoinen näyttö. Tää menee aika varsin pienellä polttoainemäärällä. Mä oon nyt tähän mennessä ajanut 191 kilometriä tällä autolla 3 päivän aikana, ja on aika pitkälti pääosin on tämmöstä taajama-ajoa, kehä 1, kehä 2, kehä 3 ja kaupunkiajoa ja lyhytajoa, että semmosia pitkiä siirtymiä ei luonnollisestikaan tässä ehtinyt olemaan. Niin ajotietokoneen mukaan kulutus on vaan 6,6 litraa satasella. Se on mun mielestä sinänsä oikein kohtuullinen lukema. Totta kai sitten auton kokonaiskustannuksia rasittaa se aika korkea ostohinta ja sitten toi käyttövoimavero vie sitten siihen päälle, että jokaisen pitää sitten itse miettiä, että onko sitten dieselistä se oikea vaihtoehto. Joillekinhan se käy vielä edelleen oikein hyvin ja sitten jos ajaa pitkiä siirtymiä ja pitkää maantieajoa ja pitää vetää kärryä perässä ja kaikkea muuta, niin siinähän tämmönen diesel on kyllä oikein sitten niin sanotusti soivan peli. Niin tuossa aikaisemmin kun puhuin itse asiassa näistä ulkoisista jutuista, että oli mustaa ja valkoista yhdistetty, niin sehän on toi Black Style-paketti, mikä maksaa 1157 €. Et se on kyllä varsin tyylikkään näköinen valinta kyllä, että se olisi. Ja muutenkin mun mielestä on oikein tyylikäs auto kyllä muutenkin. Ja sitten jos tämmöstä nelivetosta dieselikatumasturia etsit, niin kyllähän nykypäivänä ne vaihtoehdot alkaa vähissä olemaan, ettei kovinkaan monella merkillä enää tämmösiä vaihtoehtoja löydy, kun nykyään kaikki tuppaa olevasti jonkin sortin ladattavia hybrideitä tai sitten sähköautoja. Mutta kyllä mä edelleen näille löytyy varmasti kyllä paikka näille perinteisille dieseleille. Ja tossa nyt kun katsoin just, että kun dieseli maksoi 1,60 ja risat, niin ei
100 kilometrin hinta nyt kovin paljon tuu olemaan. Puhtaassa maantie, jossa kulutus varmasti pyörii siellä alle 6 litrassa, niin se ei kyllä kovin paljon ole. Sinänsäkin tosta jännä tosta kulutuksesta vielä niin tehtaan ilmoittama VLTP-lukema on 6,6 litraa. Eli se on ihan täsmälleen sama, mitä mulla on tässä hyvin tiiviissä taajamaa-ajossa ollut. Että tuon tehtaan ilmoittamaan VLTP-lukema on todellakin siis helppo päästä. Et sinänsä harmit nyt kun on tämmönen kesäkeli, niin nelivedon toimintaa ei pääse liukkaisolosuhteissa kokemaan. Mutta toisaalta suurin osa vuodestaan ajetaankin tämmöisellä suhteellisen kuivalla tai jäättömällä pinnalla myös Suomessakin. Edeltäjäsukupolven Tiguanin nähden auton ulkoiset mitathan ei ole hirveästi muuttunut, mutta tilaa täällä on kyllä todella hyvin. Auton pituus on edelleen toi 4,5 metriä ja muutamat sentit päälle. Mutta silti tässä on mä saan todella hyvän ajoasennon tähän ja sitten lisäksi mun takana mä mahdun hyvin istumaan mun oman ajoasennon taakse. Että tää on kyllä niin kuin kooltaan on hyvin voisanta mini Touareg. Että hyvin väljät tilat täällä autossa kyllä. Ja sitten toi tavaratilahan on hurjan iso, 652-litrainen kontti. Niin riittää varmasti kyllä jokaiselle autoille, ettei ton isompaa konttia sitten kyllä enää oikeastaan tarvikkaan. Ja sitten tietenkin nuo penkit on sitten kaadettavissa, jos haluaa kuskata jotain isompaa objektia, niin ne saa tietenkin kumoon. Se mikä tässä navigoinnissa on vähän hauska juttu kertoo tästä nykyajasta. Se näyttää kaikki latauspaikat, missä on minkä kieritehoisia latausasemia. Vaikka tätä ei tarvitse edes ladatakaan. Toisaalta mitä dieselautoja tekee sillä tiellä tuolla 22 kilowattin laturi tai tuolla 11 kilowattin laturi. No ei sillä mitään haittaa, mutta totta kai mä ymmärrän sen, että kun toi sama softa ja sama kartta on sitten myös ladattavissa hybrideissä ja sitten sähköautoissa ja muissakin, niin se data tulee sieltä, mutta hauska pikku juttu. Tässä uudessa Tiguanissa on vaihdekeppi tästä keskeltä poistuu ja vaihteenvalitsija on siirtynyt tuon rattiakseliin aivan samalla tavalla kuten on ID7 ja uudessa Passatissa ja muissa Volkswagenin sähköautoissa on siirtynyt tuohon ratin oikealle puolelle ja sitten vasemmalle puolelle on sitten toi pyyhkiöiden säätäminen vaihtunut tänne. No joo, se kaikkihan se tottuu, mutta ja mun mielestä edelleen se kaikki loogisesti vilkkuu tällä puolella pitkät valot ja sitten pyyhkiöt on tossa oikealla kädellä. Ehkä sekin on sellainen makuasia ja kaikkihan tottuu ajan mittaan. Mä ymmärrän sen, että kun toi vaihteen valitsin tästä keskeltä kun siirtyy tonne, niin tähän tulee sitten lisää tilaa kaikenlaisille tavarasäilytykselle ja sun muulle sydämille, mutta ja se mikä on todella ilahduttavaa ratissa nämä painikkeet on tosi ihan perinteisinä painonappuloina. Todella helppo ja yksinkertainen käyttää ja ei tuu hipasu virheitä tässä ollenkaan millään lailla. Se on tosi hyvä. Ja tässä sitten keskellä on sitten vielä pyöränappula, mistä pystyy sitten säätämään niin musiikin voimakkuutta ja sitten mitä nyt sitten halukaan, niin se pystyy säätämään tosta keskeltä, ettei tarvitse kaikkea hipelöidä välttämättä tosta kosketusnäytöstä. Pienokattua muovia tän mediapyörylön ympärillä. Se on puhtaana kyllä ihan kivan näköistä, mutta ihan niin kuin mä totesin tuon aikaisemman koeajoisen Audi S3 kanssa, että kyllä tää on käytössä tää tulee ihan heti kamalan näköiseksi. Jos vaan mahdollista, niin tämän mä kyllä valitsisin ihan mihin tahansa muuhun. En sen tähän jalopuuhun, mutta mitä vaan muuta ton tilalle kyllä ottaisin. Ja toi on sinänsä arjessa todella epäkäytännöllinen. Mut muutenhan tää on todella käytännöllinen, järkevä
harmiton auto. Ja tässä on nyt mä puhun näistä pintakovuudesta, tässä on niin epätasaisia kaivon kanssa ja kuoppia, niin se täräyttää tuolla ikävästi. Kyllä mä nyt tosiaan valitsisin nyt käytännöllisyyden ulkonäön asemesta, että ottaisin ne 19-tuumaiset pyörät, tai jos ottaa sitten sen toisen varustetason, niin siellä on 18-tuumaiset fillarit, niin ne kyllä riittäisi. Ei tää nyt kuitenkaan ole mikään Imakka Boulevardisportti tai muutenkaan tämmönen rataohjus, niin kyllä tämmöisessä katumaasturissa riittää ihan hyvin sitten vähän jo korkeammatkin renkaat. Mulla on tietty tuttu kallio, minkä päälle mä kiipeen. Aina silloin tällöin kun muistan ja ehdin käydä kokeilemassa näillä nelivetoisilla maastureilla. Eli siinä on semmonen pienen ristiriipunan kautta pienen töppyrän päälle. Se ei ole paha, mutta semmonen kiva pieni koe, että miten helposti sitten autot aina niin kuin sitten kiipee. Niin silloin tällöin kun aina kokeilemaan. Ja mä ajattelin nytkin Tiguanilla kokeilla, että miten tää menee sinne, miten tää kiipee. Niin tohon vähän jäi itse asiassa niinku pikkasen sutimaan, mutta yllättävän lepposasti meni kyllä. Mä en itse asiassa käyttänyt kaasua kovinkaan ronskisti. Mä veikkaan, että jos olisi käyttänyt ronskimmalla kaasun käytöllä, niin se olisi voinut itse asiassa kiivetä paljon helpommin. Otetaan uusi yritys ja katsotaan, että jos idea on sitä, mä niin pysäytän auton siihen matkalla, että mä en vedä vauhdilla sitä yli. Että se ei nyt olla tässä niin puolivälissä ja tästä lähdetään kiihdyttää. Niin. Aika vaivatti se menee kyllä tosta yli. Yes. Joten ei muuta kuin ostohousut jalkaa ja sitten kurvailet sinne lähimmälle Volkkari-dealerille hieromaan kauppoja uudesta diesel-Tiguanista. Mä tässä jatkan Tiguanilla kurvailua ja sillä aikaa ennen kuin uutta videoa tulee taas Kaasulan kanavaan, niin jos et ole laittanut meidän kanavatilauksen, tee se nyt. Yes. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi!